Niin, niin tota, se tie, joka vei sinne metsään, niin ehkä se olisi ollut tota, se tie, joka olisi pienet niin kuin entiksi sieltä siihen. Mikä se joku ravintola tyyppinen ratkaisu, missä ei istu tuolla hyöllä, vaan miten siellä. Tuolla on sitten kaikista isoin teltta. Tuolla on joku ihminen. Paja. Onpa hieno paja. Silloin siniset, vaikku kielulaiset. Heiluja illalla, vaikku kielulaiset.